Tää nyt voi olla jonkun mielestä tosi noloa. Miksi se on noloa? Se vasta sit olikin jännittävää. En mä oo lopulta edes niinku tiennyt, mitä mä itse haluan. Moi ihmiset! Mä ajattelin, että tänään olisi kiva laittautua yhdessä. Voitais aloittaa hiuksista. Mä tykkään tehdä hiukset ennen meikkiä, ainakin jos käyttää jotain hiustuotteita. Ne ei sit ainakaan pilaa sitä meikkiä. Yksi asia, mistä mä myös oon alkanut tykkäämään, on slickback-kampaukset. Mä en ennen niinkään tykännyt niistä silleen itselläni, mut nyt viimeisen pari viikon aikana mä oon testannut muutamia erilaisia. Mä oon kattonut paljon inspistä kaikkiin erilaisiin, joten mä ajattelin nyt testata taas vähän jotain uudenlaista. Nyt on tällaiset tuntosarvet. Ne on kyllä hyviä myös siinä mielessä, että voi pidentää hiustenpesuväliä, koska näissä ei näy, jos on tukka likainen. Sitten paljon vaan geeliä. Voisin koittaa tehdä sellaisen solmunutturan. Menisin jo unohtaa, että miten solmu tehdään, mutta tähän vielä ponnari, että pysyy. Sitten mä haluaisin tästä eestä nämä suikaleet näin tänne mukaan. Sitten vielä loppuun taas paljon geeliä. Näin. Mä en tiedä, mitä mieltä mä oon näistä tuntosarvista. Mutta ne nyt on hetken täällä, koska aletaan meikkaamaan seuraavaksi. Ensin vähän kosteutetaan naamaa. Okei, nää vähän häiritsee mua. Musta tuntuu, että mun pitää kyllä laittaa ne väliaikaisesti kiinni. Tehdään nyt ihan ekana kulmakarvat. Siis mun vakkarikulmakynä loppu. Ja sitten mä ostin uuden, joka oli aivan liian tumma. Joten mä oon nyt joutunut turvautumaan luomiväriin. En tiedä mikä kirous mun oikean puolen kulmakarvassa on, mutta se on aina paljon hankalampi saada onnistumaan kuin toi vasen. Ja kun niistä haluaisi kuitenkin silleen symmetriset. Sama kuin eyelinereissa. Musta tuntuu, että näillä mennään. Sitten vielä vaan kulmageeli. Mä käytän primerina tämmöstä miesten aftershave-asiaa, mutta tää on todella toimiva ja kosteuttava. Ja sitä minä kaipaan. Miestä ja kosteutusta. Ei oikeesti. Sitten meikkivoide. Tiedättekö, kun on semmosia clean girl, TikTok, get ready with me -tyyppejä, niin mä oon varmaan niin kaukana semmosesta kuin vaan voi olla. Tai en mä tiedä. Esimerkiksi aina kun mä meikkaan jonkun kanssa, niin musta tuntuu, että mä meikkaan jotenkin oudolla tavalla. Ja sit vielä ne meikki-ilmeet. Varsinkin se ripsivärin laittoilme. Mä kärsin niistä. Mut kaikilla on kyllä ihan eri tyyli. Ja kaikilla myös toimii ihan eri asiat, koska kaikilla on erilainen iho. Concealeria. Mut mä tykkään oudoista ihmisistä. Ilman outoutta kaikki olisi niinku aika paljon tylsempää. Tai jos kaikki on liian normaalia ja totista, niin mä ainakin kyllästyisin aika moneen asiaan nopeasti. Ja myös nolous. Mä tykkään siitäkin. Ja mä en tykkää niistä ihmisistä, jotka on silleen jotenkin tosi monesta asiasta. Että ei voi tehdä tätä, koska se on noloa. Puuterin aika. Ja siis valehtelisin, jos väittäisin, että mua ei ikinä vaikka hävettäisi tai että mä en ikinä ajattelisi vaikka itsestäni silleen, että tää on jotenkin noloa. Kyllä itsekin koen niin välillä, varsinkin niin kuin yksin. Jonkun kaverin kanssa se ei ole niin paha kuin yksin. Mut siis mä oon alkanut tietoisesti harjoittelemaan tota. Tää nyt voi olla jonkun mielestä tosi noloa ja tyhmää, mut mua ei kiinnosta. Mut esim. Kadulla kun mä kävelen ja jos mä kuuntelen musiikkia, niin mä oon alkanut tekee silleen, että mä saatan niin kuin hyräillä tai laulaa sitä musiikkia ja silleen vaikka jammata, jos tekee mieli. Ja mä asun aika keskustan alueella, niin aika monesti kävelee myös ihmisiä vastaan, kun minä harjoitan tällaista toimintaa. Mut se siinä on ehkä se paras juttu, nyt väriä naamaan. Koska niinku ekoilla kerroilla, kun mä tein tota, niin mulle tuli heti se, että ei hitto tää on noloa, kun jotain ihmisiä tuli vastaan. Mut eipä tuu enää, kun on tehnyt tota nyt. Ja sit siitä tulee tosi hyvä mieli, kun voi vaan tallata menemään tuolla välittämättä muista ja silleen. Niin kuin joku laulaminen. Se on niinku kiva juttu. Miksi sitä pitäisi nolostella, jos siitä tulee vaikka itselle hyvä mieli? Miksi se on noloa? Mä tykkään kyseenalaistaa sosiaalisia normeja. Mut niinku tommonen mukavuusalueen ulkopuolelle meneminen, sen ei ole pakko olla tollasta. Mut siis ihan mitä vaan, kun menee mukavuusalueen ulkopuolelle, niin monesti se voi olla jollain tapaa kehittävää. Mä aika paljon haen hyväksyntää muilta ihmisiltä. Tai mä haluan niinku miellyttää kaikkia. Tai se herkästi meinaa tulla mulla. Niin toi on kyllä auttanut myös siihen erilaisissa tilanteissa, että ei niinku käyttäydy silleen, mitenkä muut haluaa ja olettaa, että se käyttäydyt. Vaan että yrittää olla vaan oma itsensä ja tehdä oman mielensä ja olonsa mukavaksi. Se on oikeasti lopulta niinku tärkeintä, että itsellä on hyvä olla. Ja sitten sun luota karisee semmoiset ihmiset pois, jotka ei hyväksy sua sellaisena kuin sä oot, mutta ethän sä tarviikaan semmosia ihmisiä sun elämässä mihinkään. Ja sitten ne löytää omanlaisia ihmisiä ja sinä löydät lopulta omanlaisia ihmisiä. Sitten poskipunaa. Poskipuna on kyllä ihana. Sitä voi käyttää niin kuin paljon kesällä sekä talvella. Kesällä voi näyttää siltä, että aurinko on tehnyt damagea. Ja sitten talvella voi näyttää siltä, että sä oot just tullut pakkasesta. Mutta niin kuin toi ihmisten miellyttäminen ja hyväksynnän hakeminen on ollut mulla joskus niin pahaa, että
En mä ole lopulta edes niinku tiennyt, mitä mä itse haluan. Jos kulkee vaan virran mukana, mitä kaikki muut tekee, ihan sama missä asiassa, niin mistä sitten lopulta enää edes tietää, että mitä itse haluaa? Sitten vikat puuterit vielä naamaan. Mut on mullakin vielä paljon oppimista ja kehittämistä noiden asioiden kanssa. Mut haluan kehittyä siinä kyllä. Suosittelen niinku muitakin miettiä ja kyseenalaistaa omia semmosia toimintamalleja, että tuleeko ne oikeasti niinku itsestä vai onko ne ulkopuolisten sinuun asettamia juttuja. Sitten highlighter. Siis mä en ymmärrä miten, mutta mun meikit menee aina aivan järkyttävään kuntoon. Tai silleen, en mä mitenkään viskele näitä tai laittele ihan miten sattuu. Mut miten mun highlighter-paletti esimerkiksi näyttää tältä? Aivan järkyttävä. Ihan uskomatonta. Highlighter näyttää kyllä söpöltä, kun sitä laittaa semmoisiin pikku yksityiskohtiin, mitä haluaa korostaa naamassa. Mä tykkään varsinkin tänne silmän sisänurkkaan. Tässä vaiheessa mä alan aina struglaa, että teenkö pisamat, laitanko ripsaria ja teenkö eyelinereita. Vai teenkö ne kaikki? Vai enkö tee niistä mitään? Okei, kyllä mä ajattelin tehdä pisamat nyt. Mä käytän siihen tällaista ihan järkyttävää hirveässä kunnossa olevaa sivellintä ja sit vaan vettä ja bronzeria. Sitten vaan kastelen siveltimen bronzerin kautta tökin naamaan. Ja sit vähän blendaan. Noin. Tadaa. Mut vielä edelliseen aiheeseen liittyen. Mä muistan, kun mä mun ekassa vlogissa tällä kanavalla puhuin mun fiiliksistä siitä ekasta videosta, minkä mä olin julkaissut. Mua jännitti silloin se tosi paljon, vaikka mä en edes ollut niinku kertonut silloin vielä kellekään. Mut sit mua lohdutti silloin se, että mä niinku tein sen itseäni varten ja että mä elän täällä vaan itseäni varten. Niin joo, näiden videoiden tekeminen on kyllä ollut myös mulle semmonen iso juttu siinä mielessä. En mä ois ennen kehannut niinku jakaa mun elämää tälleen videon muodossa omalla naamalla johonkin nettiin. Ja se en mä kehtaa olo on tullut vaan muista ihmisistä, koska mä oon miettinyt liikaa niitä. Noin, pisamat on valmiit, mutta onneksi silti tein ja itseäni varten, koska se oma hyväksyntä on kaikista tärkein. Sun pitää saada vaan itseltäsi hyväksyntä asioihin, niin sä voit tehdä mitä vaan. Ja mä yritin ajatella vaan tolleen ja jatkoin, vaikka jännittikin silti. Ja piti aika monta kertaa järkeillä tuota itselleni, koska ei se ole niin yksinkertaista, että sanoo vaan tolleen ja sit se on niin. Vaan silti mieli saattaa tehdä vaikka mitä kepposia. Mut nyt muutaman videon jälkeen mä uskalsin jo kertoa ihmisille tästä minun kanavasta. Mä tein TikTokin, missä minä tunnustin suuren salaisuuden. Se vasta sit olikin jännittävää, mutta todella helpottavaa. Mä jännitin eniten sitä, miten ihmiset reagoi. Ja ihmiset reagoi aivan ihanalla tavalla. Ja siitä mulle tuli niin hyvä olo. Mut niin kun siinä pääsin taas todistamaan itselleni sen, että kun sain vaan sen oman hyväksynnän ja tein omaa juttua, niin kyllä se kannatti. Se ihmisten reaktio oli aivan ihana ja se vaan vahvisti sitä, että kyllä kannatti. Niin kuin se varmasti lähes aina on. Mä en usko, että pystyy mennä mihinkään muuhun kuin hyvään suuntaan, jos vaan uskoo itseensä ja tekee omaa juttua. Nyt kun mä laitoin ton setting sprayn, niin mä voin tehdä eyelinerit ja laittaa ripsarit silleen, että ne ei sit levii. Koska kyllä mä voisin tehdä nekin nyt tällä kertaa. Ensin eyelinerit. Mä en varmaan voi puhua nyt mitään, kun pitää keskittyä. Wow. Ensimmäinen valmis. Sitten toinen. Tän toisen eyelinerin tekeminen on aina niinku kun tästä pitäisi saada samannäköinen. No niin, ehkä ne on nyt ihan ok. No niin, simsalapim. Nyt on ripsiväriä naamassa. Tai siis ripsissä. Mulla on tämmösiä tupsui. Ja mä aika harvoin näitä liimailen. Mutta vaihtelu virkistää, joten mä ajattelin, että mä nyt voisin. Mä olin ennen semmonen ripsien pidennystyttö. Mut siis mä oon niin kiitollinen, että mä pääsin pois siitä kierteestä. Koska se oli legit semmonen oravan pyörä. Niin jäi niinku koukkuun. Ja sitten ei osannut olla ilman enää. Mä tiputin sen nyt jonnekin. Ja tämmöiset tupsut mä tykkään liimata tonne niinku mun omien ripsien alapuolelle. Tänne näin. Ja sit vähän painan. Noin. Ja voilà, siellä se on. Siis kuulosti ihan, että joku olisi skeitannut äsken tuolla. Siis eihän tuolla varmasti pysty nyt skeittaamaan, mutta tuli jotenkin kesäfiilis, kun kuuli sen äänen. Siellä on nyt muutama tupsu. Se tekee kyllä aika paljon tähän naamaan. Sitten vielä toiseen sama. No niin, meikki on huulia vaille valmis. Huuli mä ajattelin vaan huulteräjäyskynää. Ja sit huuliöljy. Huuliöljy on muuten ainakin mun mielestä tosi hyvä vaihtoehto huulikiillolle, jos on kuivat huulet. Sitten vielä korvakorut. Mä jätin mun lemppari korvakorut lattialle ja mä astuin niiden päälle.
Niin ne hajos. Harmittaa. Mä laitan nyt tämmöset vähän isommat ohuet renkaat. Let's see. Avataan nyt nämä letit täältä. Okei, musta tuntuu, että se on legit kivempi silleen, että nää on täällä takana. Tällainen luukki nyt tällä kertaa. Kyllä sit tulee aina jotenkin hyvä fiilis, kun vähän laittautuu. Mut kiva, että sä olit mun seurana tässä hommassa. Ja nähdään toivottavasti taas. Moi moi!